Katsokaapa, minkälaisen paketin posti on meille tuonut. Tämähän tarkoittaa sitä, että päästään unboxaamaan. Mitenköhän toi unboxaus muuten suomen kielellä menee? Mä oon miettinyt, onko sille olemassa jotain sanaa. Tulee mieleen joku tällainen otetaan tavaroita pois laatikosta. Retkipakun varusteluunhan liittyy monenlaista hankintaa, niin kuin meidän aikaisemmissa videoissa on ollut puhe. Näistäkin on alettu tehdä listaa. On must-have-asioita, kuten sähköön liittyvät asiat, vesihuoltoon liittyvät asiat, mutta sitten on paljon sellaista nice-to-have-tavaraa myös. Ja tuotteiden lähettäjä on IKEA, eli tässä jaksossa on ihan 100% nice-to-have juttuja. Aloitetaan nyt kuitenkin laatikosta löytyvästä suurimmasta tuotteesta. Hän on tällainen taittojakkara nimeltä Kunde. Kundessa on myöskin tommonen näppärä kantokahva. Mä laitan sen tähän itselleni apupöydäksi tänään, koska se on myös tuleva käyttötarkoitus meidän retkipakureissuilla. Seuraava tuote, mikä laatikosta löytyy, on Bakmug kenkäalusta. Ei sen suurempaa käyttötarkoitusta muuta kuin se, että laitetaanpa vaikka sitten siihen ulko-oven viereen kengille paikka, jos sattuvat olemaan reissussa rähjääntyneitä. No, Ikeahan me tunnetaan kätevistä säilytysratkaisuista, erityisesti pieneen tilaan, ja sieltähän tarttui muutama juttu meillekin, joka istuu tähän kategoriaan. Ensimmäisenä on tällaiset Renssare kenkäpussit. Pussukoita on lisää. Seuraavana meillä on Knalla. Knalla onkin sitten vähän suurempi, mutta kantokahvallinen ja suljettava säilytyskassi. Knallan tehtävänä tulee olemaan olla pyyhekassi. Meillä oli selkeä puute meidän elokuisella reissulla. Meillä oli aivan liian vähän astiapyyhkeitä, mutta nyt on pyyhkeet kondiksessa, joten jatkossa tänne menee mukaan lähtevät niin kylpypyyhkeet, käsipyyhkeet kuin astiankuivauspyyhkeet. Ja vielä on yksi säilytyspussukka jäljellä. Tämä onkin sitten jo hieman suurempi. Hän on Görsnyk nimeltään. Vetoketjulla suljettava malli myöskin. Eli tämän käyttötarkoituksena tulee olemaan meidän peittojen ja tyynyjen säilytys. Meillä oli paljon mukana matkassa huopakasseja ja ne jatkavat meidän matkassa tulevaisuudessakin. Ja tällä IKEA-shoppailukierroksella, niin yllätys, lisää huopaa eri formaatissa tosin. Elikkä nämä ekat 2 kappaletta, nämä on Updatera, tällaisia laatikon suojia, elikkä ovat luonnollisesti menossa niihin keittiön vetolaatikoihin. Ja kiva juttu on se, että täällä taustapuolella on tällainen viivotus, jos tarvitsee leikata eri kokoiseksi näitä. Huopaa, enemmän huopaa. Eikä tässä vielä kaikki huopaosastolla, on nimittäin lisää ja Updater. Tämä oli ehkä se ykköstuote, kun mä lähdin tätä tilausta tekemään. Ja Updatera on huopainen aterimien säilytyslaatikko tai tällainen lokerikko. Eli tännehän sitä hyvinkin näppärästi saadaan sitten haarukat ja veitset ja lusikat ja paistolastat ja mitä näitä oli. Nysköld astian kuivausalusta. No mikäs homma tää nyt on, kun me
Brabantian astiankuivausalusta listattiin meidän top 5. Kyllä, ja se pysyy meidän top 5. Tämän käyttöpaikka itse asiassa tulee olemaan siellä, missä meillä on kattila ja paistinpannu. Laitetaan tämä sinne alustaksi, ja sitten kun tulee se päivä, että sitä tiskattavaa on todella paljon, niin sittenpä meillä on mukana tällainen toinen kappale, ja voidaan se sitten kuivuttuaan palauttaa sinne omalle paikalleen. Keittiöteema jatkuu, ja tämän seuraavan tuotteen olen tarkoituksellisesti purkanut pois pakkauksestaan. Hän on nimeltään Övermatt. Övermatt on yhtä kuin 3 tällaista silikonikantta. Näistä suurimmalla tätä voi käyttää kantena vaikkapa johonkin muoviseen kippoon. Tätä keskimmäistä, jos sulla on vaikka puolikas sitruuna, niin tällaisen saa aika kätsästi suljettua. Ja tämä viimeinen, mä kaipasin tätä siellä meidän viikonreissulla, koska meillä on kotona tämä. Kun sulla on avattu kurkku, niin tää laitetaan siihen kurkun päähän ja se säilyy ihan älyttömän paljon paremmin. Joten nämä lähtevät myös retkikseen. Keittiölinjalla jatketaan vielä. Grillauspihdit meiltä löytyy. No, ei nämä nyt ihan 10/10 ole. Sanotaan 8 näin ensituntumalta. Ja vielä keittiötavaraa, nimittäin 3 päkki säilytysrasioita. Nämä on ihan tämmöisiä perus 0,6 litraa. Mutta miksi valitsin nämä? Oli se, että nämä on suhteellisen matalia. Ja meidän jääkaappi Twinissä, mä oon jossain sanonut, että 70 litraa, mutta mä olin väärässä. Se on 84 litraa. Se on kompakti, silti 2 täysin riittävä, mutta koska nämä rasiat on näin matalia, niin näitä voisi olla mahdollista pinota sinne vaikka 2 päällekkäin. Nyt täytyy tunnustaa. Mulla olisi kyllä ollut olemassa mittakannu, jonka olisin ihan vaan voinut tuosta napata suoraan sinne retkipakukäyttöön, mutta ei. Katseeni kohdistui Ikeassa tähän mittakannuun, jossa on kansi. Lyödään siis noin 2 frangin hinnalla 2 kärpästä yhdellä iskulla. Voidaan mittailla sekä säilyttää jotain tässä samassa purkassa. Nyt on jäljellä enää tällaiset sekalaiset tuotteet. Otetaan ensimmäisenä niistä käsittelyyn tämä tyyny. Meillä oli tyynyt mukana, mutta siinä illan tunteina iPadilla näitä videoita editoidessani tuli mieleen, että vitsi, oispa kiva, kun olisi vaikka vähän enemmän näitä tyynyjä. Niin otetaan tällainen testiin. Sitten tästä Renssare-sarjasta, josta meillä oli noi kenkien säilytyspussit, niin sieltä löytyi tällainen 2,5 litran vedenpitävä pussukka. Kun me aamuisin leirintäalueelta tai sieltä maatilamajoituksesta lähdettiin liikkeelle, niin aamuisin on touhua, on tiskaamista, otetaan pois kiiloja, pyyhitään mitä nyt on pöydän kansia pihalla. Ja siinä yleensä ajaudutaan sellaiseen tilanteeseen, että sitten on märkiä rättejä ja sieniä ja sellaista. Ja niitä vähän sitten siinä, että no mihin me nämä nyt oikein laitetaan. No jatkossa me laitetaan ne tänne. Ja ne saa olla sitten täällä, kunnes ollaan taas sellaisessa paikassa, että saadaan ne johonkin kuivuun. Tämän tuotteen mä ensin luulin olevan ihan vaan jotain pakkausmateriaaleja tällä laatikossa, mutta ehei. Kyllähän mä tämän ihan tarkoituksella tilasin. Ikean tuotetiedoissa varmaankin sanotaan tämän Berklan olevan kenkäpussi, mutta mun ajatus tälle oli se, että tähän laitetaan toiset petivaatteet, pussilakanat ja tyynyliinat. Ja jos sit on kosteaa, niin kuin meille kävi esimerkiksi Luganon ensimmäisen 2 yön kaatosateissa, niin onpahan vähän jotain suojaa niillekin. Ja viimeisenä tällä laatikon pohjalla on ne tuotteet, jotka klikataan sinne ostoskoriin, että päästään sen summan yli, jolla saavutetaan toimituskuluttomuus. Ja nämä on tällaiset puhelintelineet.
erittäin pienet. Voisi ilmeisesti laittaa jopa avaimen perään. Mutta meidän retkiksessä ei telkkaria ole eikä tule, joten puhelinhan on siinä sitten korvikkeena monestikin. Niin sen sijaan, että kannatellaan sitä kädessä, niin tällä telineellä sen voisi saada sellaiseen kätevään katselukulmaan. Nähtäväksi jää, tulevatko nämä sitten oikeasti käyttöön. Eihän tämä unboxaus tähän jää. Lisää on tulossa. On ostoskorit täyttymässä niin Amazonissa kuin Galaxuksellakin. Ja näissä seuraavissa unboxauksissa päästään sitten jo niihin must-have-juttuihin, mitä ilman emme tietysti lähde sille ensimmäisellekään reissulle. Pysy kanavalla, lisää isoja paketteja tulossa.